Tämä seurakunta oli jo noin vuoden toiminut ennen kuin liityin tähän näin. Se alkuvaihe oli pieni sekaannus. Alkujaan tämä seurakunta oikeastaan oli suunnitella, että se perustetaan Jyväskylään. Ja sitten Juhanakin ajatteli näin siinä alkuvaiheessa, että jos tämä joudutaan aikaisemmin, niin tämä siirtyy rukouspiiriksi Jyväskylän seurakunnalle, joka on edelleen perustamatta. Eli tässä haksahdettiin pikkusen aikataulun kysymyksiin plus sitten tapahtuneisiin tosiasioihin. Ja nämä 7 perustajajäsentä, jotka on mainittu siinä meidän nettisivuilla, niin ne on sitten ollut tämä Korpilahden rukouspiirin väkiä, joista suuri osa on Jyväskylän helluntaseurakunnan jäseniä, ja Korpilahdella oli tämä rukouspiiri, joka sitten muuttui tähän Länsi-Päijänteen helluntaseurakunnaksi, joka sitten myöskin tuli saamaan sitten lyhennetyn nimen pyöreästi 4,5 vuotta myöhemmin siitä otettiin pois se helluntai-sanan välistä ja siitä tuli Länsi-Päijänteen seurakunta. No jos minun laskuni pitää paikkansa, niin tällä hetkellähän seurakunnan perustajajäseniä on olemassa jäljellä. Minun käsittääkseni on siis Sylvi Rakennoro on iäkkäin. Sitten mä en tiedä, onko siinä muita olemassa. Heimo Nuutinen on sitten, ja Juhana ja Arja Lehmuskoski, ja sitten Eeva Lehmuskoski, nykyään Kettunen, ja sitten Julia, teidän nuori tytär. Ja siinä taitaa ollakin tilanne tällä hetkellä, ketkä ovat olleet perustamistilanteessa mukana. Ja pois on nukkunut jo seurakunnassa sinne ylös kirkastettuun seurakuntaan, on siirtynyt ainakin Saara ja Kalevi Kuusela. Kalevi Kuusela oli seurakunnan ensimmäinen Juhanan lisäksi oleva vanhemmistoveli, joka oli päiviensä loppuun saakka vanhemmistoon kuullut. Ja sitten Annikki Pekonen ja sitten Raili Salonen ovat myöskin jo siirtyneet kirkkauden majoihin. Mutta en tiedä sitten muista, nämä oli nyt vain ihan tämmöistä teknistä puolta. En tiedä, oliko minun tarkoituskaan tätä sanoa, mutta tuli nyt kerrottua. Eli tämmöinen on minun tietoni, mutta Juhana voi näitä korjata. No, jotta nyt jotain tulisi sanottua, niin luenpa pitkän katkelman teille Raamatusta. Tämä on Johanneksen evankeliumin 21. luku ja sieltä. He lähtivät ja astuivat veneeseen, mutta eivät sinä yönä saaneet mitään. Ja kun oli aamu, seisoi Jeesus rannalla. Näin pitkä oli tämä minun raamatun paikka tällä kertaa. Tässä kerrotaan apostoleista, opetuslapsista, jotka olivat jo apostolin arvossa. Ylösnousemuksen todistajina Jeesus oli noussut haudasta, oli ilmestynyt heille. Mutta sitten siinä oli joitakin tilanteita, että Pietari, kalastaja, kertoi toisille, että hän lähtee kyllä nyt välilläni kalastamaan. Ne panepa verkot ja muut kuntoon. Ja hän sai siihen seuralaisia, ja he lähtivät yhdessä sinne Galilean merelle. Me muistamme, että silloin kun Jeesus oli siellä Getsemanen puutarhassa ja hän puhui ja pyysi, että valvokaa minun kanssani. Mutta
mutta kävi niin, että hän yksin valvoi. Se oli se valvontayö, joka oli määrätty jo siellä Egyptissä Mooseksen sanojen kautta. Pietari ei jaksanut silloin valvoa mestarin kanssa. Hän taisi saada korvata sen yön omassa kalastusveneessään sieltä Genesaretin merellä, Galilean merellä. Siellä koko yö heitettiin verkkoa ja kalastettiin. Kyllä siinä varmaan Pietarilla monta kertaa tuli mieleen, että nyt näitä kolme ja puoli vuotta rinnalla kulkeneita miehiä, jotka on kuullut, että minäkin olen kalastaja. Mitä ne nyt ajattelee, ei mitään kalvoja. Tyhjä reissu. Koko yö tehdään tyhjä. Pietari ajatteli sitä ihmeellistä tapausta silloin, kun mestari itse tuli hänen veneensä ja piti siellä puheen. Ja sitten sanoi, että heitäpäs verkot. Ja Pietari sai valtavan kalasalaman. Jeesus oli sanonut jo tavatessaan, minä tein sinusta ihmisten kalastajan. Pietari ei ollut saanut kalaa tänä yönä. Olispa mestari nyt rinnalla, niin olisi maine tähän parantunut. Tuli hukkareissu. Mutta he valvoivat ja olivat väsyneet. Sitten he tulivat pettyneenä rantaan. Jeesuskaan ei ole ilmestynyt ehkä muutamiin päiviin heille. Mekin voidaan olla joskus sellaisella työvalvonnalla tai jossain muussa puuhassa mukana. Turhaksi tuntuu kaikki. Olisipa Jeesus mukana, mutta ei näy mitään, ei tunnu. Pietari oli kokenut suunnattoman pettymyksen sen nukutun yön jälkeen. Hän kävi pohjalukemassa. Hän joutui kokemaan sen, että omin voimin hän ei selviä. Mitä kauemmin on uskossa, sitä selvemmin tulee joskus se hetki, että me tajutaan, että ei tätä uskon vaellusta, tätä ei voi tehdä omilla voimilla, ei millään lahjoilla, ei mikään auta. Minä tässä seison teidän edessänne. Vähän reilu 7 vuotta sitten. En tiedä ehdottajaa, mutta minulle kerrottiin, että on ehdotettu vanhemmistoon siirtymistä. Kolmanneksi. Kalevi oli jo käynyt aika iäiseksi. Kalevi on ja oli tasan 7 vuotta päivälleen minulla iäkkäämpi. Meillä oli sama syntymäpäivä, mutta 7 vuotta ikäerolla. Minut valittiin ja siunattiin tehtävään koeajalle, joka ei ole päättynyt vieläkään. Te olette kestäneet. Tätä täytyy sanoa, minäkin olen kokenut sen, että omin voimin ei pysy edes uskossa. Puhumattakaan, että voisi millään lailla tehdä sitä tehtävää, johon on valittu. Tai olisi siihen kelvollinen tai riittävä. Mutta huomataanpa seuraava asia. Kun Pietari oli tämän seurueensa kanssa koko yön touhunut, he tulevat rantaan. Ja täällä sanotaan, että Jeesus, he näkivät Jeesuksen. Mä luen sen täältä, että mä sokloiden. Kun jo oli aamu, seisoi Jeesus rannalla.
seisoi Jeesus rannalla. Mistä sieltä mereltä tullaan muodokku rannalle? Nelimiehen vaarallisin paikkahan on rannikko. Kyllä siellä ulapalla yleensä laiva selviää, mutta rannalla ne karit ja muut vaan niin. No, paikka oli tuttu, he tulivat, mutta he eivät tunteneet ja tienneet, että Jeesus seisoo siellä rannalla. Tämä oli ihmeellinen aamupäivä. Itse mestari oli ottamassa heitä vastaan. Ja tulihan niitä kalojakin, kun he tottelivat Jeesuksen sanalla. Ja heittivät verkon vielä kerran. Pietari hyökkäytyi ja ui sen viimeisen noin 100 metrin matkan rantaan keritäkseen ennen toisia Jeesuksen luokse. Ei ole kirjoitettu, mitä he puhuivat keskenään sinä aamuna, minä hetkinä, kun toiset toivat niitä verkkoja, jotka olivat kalaa täynnä siinä veden ulkopuolella. Mutta voi arvata, mitenkö tämän Pietarin sydän hyvä iloista, kun hän pääsi Jeesuksen lähelle. Ja Jeesushan hoiti häntä niin hyvin, että ei syyttänyt, ei moittinut. Pietari oli saanut jo Jeesukselta erikoisen sanoman silloin jo auran auetessa. Naiset olivat saaneet viedä viestiä ja Pietarille. Sanokaa opetuslapsille ja Pietarille. Pietari oli juossut siellä tyhjällä haudalla kilpaa Johanneksen kanssa. Nyt hän näki Jeesuksen kahdessa. Ja tämän tapaamisen yhteydessä Jeesus valtuutti Pietarin ihmisten kalastajiksi. Me tiedetään, mitä tapahtui ensimmäisenä helluntaipäivänä. Pietari veti ne verkot kuiville. 3000 Jerusalemin asukasta tuli yhdellä kertaa. Ei enää turhia puhuta. Nyt kun tämä on 10-vuotisjuhla, niin me ei tiedä mitä seurakunnalle nyt olisi viisas sanoa. Sen me tiedetään, että ilman Jeesusta ei tätä seurakuntaa olisi. Ilman sitä rakkautta, joka hänellä on meitä kohtaan. Sillä hän on rakastanut ensin meitä. Mutta me ymmärrämme, että me emme tule päivääkään toimeen ilman häntä ja hänen jättämänsä kirkassa sanomaa. Me tahdomme noudattaa tässä seurakunnassa Raamatun totuuksia, Jumalan sanaa. Ja niistä on sanottu, että ei piirtokaan katoa, taivas ja maa katoa. Meillä on vankka pohja. Ja Raamatun mukaan vanhemmiston tulisi voida valvoa, että oppi, että meidän toimenpiteet, mitä me täällä tehdään, olisivat Jumalan sanan mukaisia. Että ei lähdetä kokeilemaan ja tekemään mitään sielullista seurakuntaa, jossa on tunnetta ja tunnelmaa ja menoa ja räiskintää, vaan että Jeesus saisi pyhän hengen ohjauksessa meitä pitää ja meidän korvaamme kuulisivat, mitä hän meille antaa ohjeita. Mä tahdon siunata kaikkia seurakunnan perustajajäseniä ja kiittää heitä omalta puoleltani. Mä olen kokenut sen omalla kohdallani niinä vaikeina vuosina ja aikoina. En minäkään olisi jaksanut, jos sen
jos ei tämmöistä rakastavaa seurakuntaa olisi ollut ympärillä. Niin on moni muukin tuntunut sanoa. Olen kuullut näitä lausuntoja. Tämä seurakunta on ihmeellinen. Täällä on toteutunut se keskinäinen rakkaus, jonka Jumalan sana Paavalin opetuksien mukaan antaa seurakunnan tuntumerkiksi oikein tässä ajassa. Siitä te tunnette heidät minun lapsikseni, että heillä on keskinäinen rakkaus. Mä toivotan teille kaikille siunasta tänä juhlapäivänä. Ja muistakaa, Jeesus on aamulla rannalla. On eräs laulu, jota me epätoivosti tänä aamuna yritettiin leikkaa, mutta ei tule mieleen, minkä laulun loppusanoissa on. Eikö Jeesus jo rannalla näe? Se on se iäisyyden kanta. Se on se hetki, kun usko muuttuu näkemiseksi. Siunausta teille kaikille. Vain sinne, kun sain taas.
vaikka seurakuntamme täyttää vasta tuollaisen 10 vuotta, niin täytyy silti sanoa, että kyllä Jumalan armoa on tarvittu ja se on kantanut tähän päivään asti. Jumala on ollut uskollinen tämän 10 vuoden ajan. Iloitsen henkilökohtaisestikin siitä, että olen saanut mukana olla tässä alusta asti ja se on ollut märkylaista Jumalan johdatusta, josta myös olen kiitollinen. Jos jollain panokseni olen jollain tavalla voinut antaa, niin kiitos Herralle siitä. Raamattu sanoo sillä tavalla, että seurakuntasalaisuus on olemassa, Paavali puhuu. Ja kyllä se totisesti siltä vaikuttaa, kun seuraa maailmaa, sen menoa ja uskovien elämää, niin tämä seurakuntasalaisuus ei tahdo selvitä, ei millään. Aina on niin yksinkertainenkin asia kuin liittyäkö seurakuntaan, kuuluako paikalle seurakuntaan. Se on arvoitus monelle ja kipuilee sen kanssa, eikä tahdo millään liittyä. Kyllä Jumalan seurakunta on kuitenkin Kristuksen ruumis, Raamattu sanoo tällä tavalla. Sen tähden en henkilökohtaisesti ymmärrä, että millä tavalla voisimme kiertää Jumalan seurakuntaa, koska hän on meidät pelastanut. Hän on synnistä vapauttanut, ristillä kantanut meidän syntimme. Emmekö sellaista arvoa tuolle kaikille antaisi, että liittyisimme paikallisseurakuntaan. Minulle tämä ei ole ollut koskaan ongelma sen tähden, että sain tästä opetusta jo silloinkin, kun en uskossa ollut vielä. Vanhempani olivat uskossa ja kuulin näistä asioista, kun uskoon tulin, niin he välittömästi käsitin, että kasteelle ja seurauksen kautta seurakuntaa. Se on se Raamatun tie, kiitos siitä elävälle Jumalalle. Ja kun ajattelen, että tämä seurakunta syntyi eräänä päivänä, niin Jumalahan sen synnytti. Tämä on Jumalan synnyttämä Jumalan seurakunta. Ei mä muuten ainakaan tähän kuuluisi. On ollut määrällaista johdatusta näissä asioissa. Tilanne oli 10 vuotta sitten sellainen, josta Juhana täällä jotain mainitsikin, että hän oli Korpilahdella Jyväskylän helluntai-seurakunnan rukouspiirin vetäjänä. Tehnyt työtä jo 10 vuotta siellä ja paljon uraa takana aikaisemmin. Ja sitten kun Jyväskylän helluntai-seurakunta harhautui, lähti harharetkille, tuli helluntai-kirkko siitä, niin sitten tulivat nämä asiat siihen malliin, että eräänä päivänä he tulivat Johannan kotia ja sanoivat hänen irti tuosta palvelustehtävästä. Olin yhteydessä Johannaan niihin aikoihin, niin Johanna sanoi puhelimessa, että he kokevat tämän johdatuksena. Heillä on ollut rukouspiirissä jo aikaisemmin puhetta siitä, että järjestäytyä paikallisseurakunnaksi. Mutta he eivät olivat kokeneet sellaista, että ei ollut aika vielä tuolle tapahtumaan. Mutta kun tämä tapahtui, että lopetettiin heidän työnsä tuolla, niin silloin he kokivat, tässä on nyt Jumalan aika ja johdatus. Nyt on järjestäydyttävä seurakunnaksi. Ja kun Juhana mainitsi tästä minulle puhelimella, että tällainen suunnitelma on, minun tilanteeni taas oli Jämsässä sellainen, että mä olin aika kauan kuulunut tuohon seurakuntaan kiertävänä evankelistana. Mutta kun Jämsä oli ajautunut helluntai-kirkoksi, se sanoi siihen aikaan, että kun keskustelin jopa vanhemmistoveljen kanssa, niin sanoivat, että ei tämä ole helluntai-kirkko. Jotkut sanoivat, että ei sitä koskaan tulekaan. Mutta he toimivat täysin kuin helluntai-kirkossa. Siellä kaikui teologinen ääni. Ei ollut hyvän paimenen ääntä enää sillä tavalla, kun Jumalan seurakunnassa täytyy olla. Ja kun tällainen tieto tuli tästä Korpilahdelta siinä tilanteessa, mä koin aivan samalla tavalla. Nyt on aika minun lähteä Jämsästä. En muuta, mutta vaihtaa seurakuntaa. Ja niin siinä sitten kävi, että niin nopeasti perustettiin tämä seurakunta ja mä liityin tähän seurakuntaan välittömästi siinä kokouksessa, kun perustettiin tämä.
että mä kerkisin olla vielä viikon Jämsässä päätettyn kaadissa. Mutta ei se oikeastaan väärin ollut sen puolen, kun kahteen seurakuntaan ei voi kuulua, mutta kirkot eivät ole seurakuntia kerta kaikkiaan. Vaikka sanotaan, että sen ja sen niminen helluntai tai baptisti kirkkoseurakunta, se on samanlainen valkea valle kuin avoliitto. Molemmat ovat mahdottomia täysin. Sillä Jumalan seurakunnan kunta on perustautunut ja järjestäytynyt. Siinä on ohje täällä Raamatussa. Näiden mukaan seurakunta järjestäytyy ja lähtee vaeltamaan eteenpäin. Niin alkoi Länsi-Päijänteen seurakunnankin vaellus. Täältä löytyivät lähtösuuntaviivat ja päälinjat täysin, joita isämme olivat noudattaneet jo kauan. Siitä oli hyvä lähteä eteenpäin menemään tätä tietä ja nyt olemme tulleet tähän 10 vuoteen. Täällä on puhuttu jo perustajan jäsenistä ja mä en niistä sen enempää enkä järjestäytymisestäkään sen enempää mainitse, mutta sen kuitenkin toisin vielä esille tässä, että seurakunta on kerta kaikkiaan, se on niin kuin Raamattu sanoo, se on totuuden pylväs ja perustus. Koskaan emme saa tätä unohtaa. Siinä on meille tehtävä. Siinä on meillä muurinaukko, jossa seisoo tuulessa ja tyynessä. Se on meidän tehtävämme. Ja tänä päivänä, kun valhe rehoittaa kaikilla aloilla niin valtavasti kansamme keskellä, niin nyt kysytään sitä, onko seurakunta totuuden pylväs ja perustus, pysyykö se tuossa tehtävässä kaikissa tuulissa, jotka ympärillämme vaikuttavat hyvin voimakkaasti. Iloitsen siitä, että ainakin tämän 10 vuotta tämä seurakunta on ollut totuuden pylväs ja perustus. On selvä evankeliumi kaikunut täällä, että ilo tulla kuuntelemaan. On paljon sellaisia saarnaajia Suomenniemellä, että he eivät juuri muuhun oman seurakuntaan tule muulloin kuin silloin, kun heillä on puheenvuoro tai joku tehtävä siellä. Mä olen niin omituinen kaikissa asioissa ollut, että mä tulen mielelläni tänne kuuntelemaan, puhui kuka tahansa. Ihmeellistä Jumalan sanaa ja henkilökohtaista todistusta siitä, mitä Jumala on tehnyt jonkun ihmisen elämässä. Ne ovat niin valtavia asioita, että sitä, jos ei kotona mikään sido, niin lähtevähän se on mukaan ihan mielellään sitä lähtee tulemaan. Me joudumme lähitulevaisuudessa aivan varmasti seisomaan totuuden puolesta vielä tämän kansan keskellä, rakkaan syntymämaamme keskellä. Antakoon Jumala voimaa ja hän antaa, hän on valmistanut meidät jo siihen, että tie on auki ylöspäin. Hän antaa voimaa, niin kuin on meidän päivämme, niin on meidän voimammekin oleva tänä päivänä ja tulevina päivinä. Tulkoon tulevat päivät millaisina tahansa meitä vastaan. Hän antaa väsyneelle väkeä ja voimattomalle voimaa yltä kyllin, niin kuin Raamattu sanoo. On valtava lupaus myöskin seurakunnan kohdalla, että sitä eivät tuonelaan vallat voi. Tämän lupauksen turvin on valtava mahdollisuus käydä pimeyden voimia vastaan, kun ne tulevat millä tavalla tahansa meitä vastaan. Joko tällä hengisellä kentällä tai ajallisessa elämässä arkipäivän keskellä, niin meillä on valmistettu pääsy etukäteen kaikesta tästä. Se, mistä olen myös iloinnut voimakkaasti, tämä seurakunta painottaa nimenomaan Jumalan sanaa, sen tärkeyttä ja sitten myös tätä Raamattu 33-38 käännöstä, joka on kädessä. Kyllähän se Raamattu kansalle käännöskin hyvä on, mutta minä olen sen verran iäkäs mies, että minä aion saarnata sen aikaa, kun elän tästä käännöksestä. Tämä on käynyt tutuksi, tämä on turvallinen kaikin puolin
kun on tätä Viirissä saanut työtä tehdä. Nyt tulee kaikenlaisia käännöksiä ja se viimeinen nettikäännös, mikä nuorille on käännetty, niin se on kauhistus, alkaa olla jo. Jos 92 oli väännös, niin tämä nettikäännös taitaa olla jo kauhistus, Jumala edessä. Mutta he vastaavat itse omista teoistaan, että pysytään tässä selvällä kirkkaalla tiellä, minkä Jumalan sana meille viitoittaa. Niin hyvin meidän käy. Ja kun me julistamme evankeliumin sanomaa, joka on annettu seurakunnan kautta julistaa evankeliumia lähelle ja kauaksi aina maan ääriin asti. Niin on eräs sellainen totuus, mä en mitä raamatutuntia pidä, vaan painotan nyt loppuajan yhtä ainoa asiaa, joka raamatussa on erittäin tärkeä. Ja se on ratkaisu tänä päivänä ja lähipäivinä, kun eksytyksen aallot pyrkivät lyömään ylitsemme. Ja se on sanan kuuliaisuus. Ehkä mä jonkun raamatun paikan luen tästä. Täällä sanotaan kuuliaisuudesta evankeliumin Johanneksen mukaan sen 3. luvusta, viimeinen jae 36. Joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä, mutta joka ei ole kuuliainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällänsä. Kun tätä luin vuosia sitten tällaista, mä ajattelin, jaoin tämän 2 osaan. Uskovaiset, jotka ovat kuuliaisia Jumalan sanalle, ja sitten on uskomattomat, jotka eivät ymmärrä ja ovat ulkopuolella ja eivät ole kuuliaisia, ja Jumalan viha pysyy heidän päällä. Mutta nyt olemme tulleet sellaiseen aikaan, että tätä täytyy tarkentaa tätä asiaa. Nyt tämä sana kuuliainen on niin tärkeä sana, se erottaa tyhmän ja viisaan neitsen tänä päivänä. Sillä Jumala erottaa tyhmän neitsyn siitä seurakunnasta, joka ylös nostetaan. Kun käydään tätä asiaa eteenpäin, niin huomaamme, että tästä on kysymys. Evankeliumi Johannes 14:15. Jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. Jumalalla on sellainen, hän on antanut kansallensa ja seurakunnalle sellaisen perustuslain 10. käskyssä. Mutta sitten on paljon ohjeita, opetuksia ja asioita, jotka on tarkoitettu tätä maallista vaellusta varten. Ja ne kuuluvat siihen käskyjen piiriin. Ne ovat niin käytännön asioita, jotka myös perustuvat näihin 10 käskyyn. Ja ne ovat annettu senkin tähden, että me osaisimme vaeltaa elämämme ajan niin kuin kutsumuksemme arvo vaatii. Raamattu sanoo tällä tavalla. Että me istuisi siellä, missä pilkkaajat istuvat. Jos ajattelemme tuollaista kaljan ravintolaa, emme me siellä istu, mutta me voimme mennä sinne evankeliumin kanssa. Silloin Jumala voimaa meidän mukanamme ja asiat onnistuvat. Johannes 1:5, 3 ja 4 jakeet sanotaan näistä käskyistä. Käskyt eivät ole meille raskaat. Eivät ne ole meille raskaat. Jumalan tie on ihmeellinen kerta kaikkiaan. Tuo kuuliaisuussana on niin ihmeellinen, että sillä Jumala vyöttää meitä voimalla korkeudesta kaikessa hiljaisuudessa. Kun olemme kuuliaiset Jumalan sanalle ja Jumalan tahdolle. Jumala puhuu meille tässä elämän ajassa hiljaiseen sydämen maailmaan, henkeen, sanomattomilla sanoilla. Puhuu ja varoittaa ja opettaa meitä henkilökohtaisesti. Ja silloin tulisi olla kuuliainen Jumalan sana. Kun tämä kuuliaisuus alkaa kadota meistä sillä tavalla, että me niskoittelemme
ei nyt tuo tällä kertaa, ja meillä on muuta mielenkiintoisempaa, ja toteutamme omia tahtojamme. Kun tätä tapahtuu useamman kerran, niin usko alkaa hiljalleen kylmetä. Ja jos ei siinä tule parannusta käännekohtaa, niin se johtaa meidät ennemmin tai myöhemmin luopion teille. Sen tähden Paavali kehoittaakin myös, että tarkastakaa, oletteko uskossa, etteivät nämä houkutukset kaikki olisi päässeet meille tuhoja tekemään meidän uskon elämässä. Meidän tulee taistella sen uskon puolesta, jonka olemme saaneet. Se on taistelua, mutta se on sellaista hiljaista, levossa olevaa taistelua. Lepo Herrassa kaiken kesken. Tietäen, että hän ei meitä hylkää missään tapauksessa. Turvallista tehdä matkaa. Kun ajattelee näitä ekumeenisia kirkkoja tänä päivänä, joita maassamme on vaikka kuinka paljon. Niiden heikkous on juuri tämä, että eivät ole kuuliaisia Jumalan sanaa. Tekevät omat päätelmänsä ja omat ohjekirjansa itselleen ja sivuuttavat sen, mitä Raamattu sanoo ja neuvoo. Ja se on vaarallista. Tällaiset kirkot Paavi ottaa eräänä päivänä johtoonsa. Sen jälkeen ainakin, kun seurakunta on nostettu ylös, jos ei ennen. Sen tähden kuuliaisuus on parempi kuin uhri, tälläkin tavalla Raamattu sanoo. Mutta sitten on mielenkiintoinen asia tässä hebrealaiskirjeen 5. luvussa, jakeet 7, 8 ja 9. Puhutaan kuuliaisuudesta yksiselitteisen selvästi. Ja lihansa päivinä hän väkevällä huudolla ja kyynelillä uhrasi rukouksia ja anomuksia sille, joka voi hänet kuolemasta pelastaa. Ja hänen rukouksensa kuultiin hänen Jumalan pelkonsa tähden. Ja niin hän, vaikka oli poika, oppi siitä, mitä hän kärsi, kuuliaisuuden. Ja kun hän oli täydelliseksi tullut, tuli hän iankaikkisen autuuden aikaansaajaksi kaikille, jotka ovat hänelle kuuliaiset. Jotka ovat hänelle kuuliaiset, ja ne ovat tänä päivänä valvova seurakunta. Ovat säilyttäneet sen, minkä ovat saaneet. Tähän päivään asti säilytetty kuuliaisuus. En minä olisi näitä vuosikymmeniä uskossa säilynyt, ellen olisi uudelleen ja uudelleen ojentanut itseäni kuuliaiseksi Jumalan sanalle erilaisissa tehtävissä. Kyllä tämä niin ihmeellinen asia on. Jos me haluamme olla Jeesukselle kuuliaiset, niin meidän tulee olla hänen sanallensa kuuliaiset. Emme voi olla suoraan Jeesukselle kuuliainen välittämättä Jumalan sanasta. Mutta kun me otamme tämän sanan opetukset vaariin ja sillä elämämme suuntaa tarkistamme uudelleen, se on rakkautta Jumalaa kohtaan. Se ei ole tunne-elämän alueella olevaa rakkautta. Me emme tunne ehkä tunnepuolelta sitä, että rakastanko nyt niin Jumalaa. Mutta se on hengessä olevaa rakkautta joka tapauksessa. Kiitos Jumalalle, sellainen kuuliaisuuden kautta vaikuttava usko voittaa maailman ja kaiken, mikä maailmassa on. Ylistetään tästä elävää Jumalaa ja se vie meidät taivaaseen eräänä päivänä. Täällä on sellainen laulu täällä laulukirjassa. On laulettu meidän kokouksissa monta kertaa. 5.9.9 sanotaan, Jeesus saapuu, Jeesus saapuu. Kohta torvi kajahtaa, hänet silloin loistehessa kirkkauden nähdessään. Öljy olkoon lampuissamme loppumatta milloinkaan, että Jeesuksemme tullen kirkkahina loistetaan. Niinhän se on tyhmänne viisaan tai ymmärtäväisen neitsen kohdalla. Emme me viisaita ole, mutta ymmärtäväisiä, koska Jumala on antanut ymmärrystä
Jumalan sanasta määrättyihin asioihin ja sen tähden me olemme ymmärtäväisiä. Ja säilytämme tämän ymmärtäväisyyden vain öljyn kautta. Yhmillä neitseillä oli juuri se ongelma. Heillä ei ollut öljyä silloin, kun Jeesus tuli. Kun pasunaka jahti, ei silloin ollut öljyä. Mutta nyt Raamattu osoittaa tässä meille hyvin selvästi, kun sanon, luen vielä uudestaan tämän viimeisen jakeen. Ja kun oli täydelliseksi tullut, tuli hän iankaikkisen autuuden aikaansaajaksi kaikille, jotka ovat hänelle kuuliaiset. Kaikissa elämämme tilanteissa, oli se seurakunnan keskellä tai arkipäivänä omassa elämässämme, kun me joudumme valitsemaan Jumalan sanan tai jonkun muun välillä, siinä on tankkauspaikka. Se on öljyn paikka silloin meidän elämässämme. Ihan samalla tavalla kuin tänne autollani ajoin kodistani. Auto käy bensalla. Se käy niin kauan, vaikka olisi vähäkin bensaa. Ei tarvitse olla kuin pikkuisen pohjalla tankissa bensaa. Se käy, koska kaasuttajassa on bensaa. Sitten kun kaasuttajasta loppuu, silloin kone sammuu. Ja näin on meidän öljymme kanssa myöskin. Ei meidän tankimme tarvitse öljysäiliömme olla välttämättä aivan täynnä. Uskon elämän vaellus jatkuu, koska siellä öljyä on kuitenkin. Mutta kun tällaisia tilanteita tulee elämässämme vastaan, niin se on öljyn paikka. Silloin on siunattu valita Jeesus. Tehdä sen mukaan, kuin Raamattu meitä neuvoo, olkoon siinä hintana mitä tahansa. Silloin öljy lisääntyy. Öljyn kyllyydessä tämä laulu puhuu. Puhuu henkilöistä, jotka ovat uudelleen ja uudelleen valinneet Jeesuksen ja hänen sanansa asiat omaan elämäänsä. Ja saavat kirkkaana loistaa. Nyt täällä on ollut sellainen vilmi kiertänyt, minäkin näin sen netistä, Kristuksen tähden kidutettu Kristuksen tähden, niin päin. Mä katselin tuota filmiä, niin jollain tavalla mä koin sen sillä tavalla, että jollain tavalla sydämeni aisti näiden ihmisten tuskan ja elämän Jumala edessä siellä kirkkautta kidutuskammiossa tuossa hetkessä. Kun olen hiukan oppinut ymmärtämään sitä, miten maailma ajattelee, mitä maailma tulee meille ehkä jossain päivänä tekemään. Ja sitten ne arvot, mitkä ovat pelastuksessa, uskossa Herraan Jeesukseen, kun ne törmäävät noin pahasti kuin tuossa filmillä, niin siinä on asiat kysymyksessä. Olisi valtava asia. Sinä päivänä loistetaan kirkkaana, jos on tankattu lähiaikoina. On valtava asia valvoa nämä hetket, että me kulkeutuisi ohitse. Jumalan öljyputki taivaasta tulee koko aika sinne, missä me olemme uskossa vaellustamme tekemässä. Ja aina kun tuollainen tilanne tulee, niin sieltä kyllä tulee, jos meidän valintamme on oikea valinta. Jos me riipumme Kristuksessa kiinni, niin ei mikään tuota öljyputkea tuki meidän elämässä, vaan me saamme hiljaista täyttyä koko ajan tehdä. Me saamme olla siinä ihanassa joukossa, öljyn kyllyydessä, tulla ratkaisevalla hetkellä, kun pasuuta soi. Sinä päivänä on öljyä meidän lampuissamme, kuuliaisuuden kautta. Tapahtuva öljyn kyllyys. Hiljennytään rukoukseen. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että saamme kiittää ja iloita siitä, että sinä olet nostanut, kantanut ja pelastanut tämän 10 vuoden ajan, jotka olemme saaneet vaeltaa sitä tietä, jota
sinä viitoitat sanassasi, halleluja. Kiitos siitä, että tältä tieltä ei hullukaan eksy, niin kuin kirjoitettu on, jos nöyrtyy sinun sanasi edessä. Suuntaa tarkistaa sen mukaan, mitä kirjoitettu on. Jeesus, kiitos, että siunaat edelleen tulevina päivinä tätä seurakuntaa. Oo Jumala rakas, sinä olet antanut erilaisia työnäkyjä tämän seurakunnan keskellä. On monenlaista, useampia näkyjä, joita yksilöt toteuttavat. Jeesus, me haluamme tässä tilaisuudessa siunata niin, että jokainen säilyttää sen oman näkynsä siinä tehtävässä, missä hän on kiloitellut tähän päivään asti. Jumala luo koko ajan uutta, laajentaa laidunta, halleluja, ja sieluja pelastuu kaiken keskellä hiljaisuudessa. Kiitos vapahtaja, että sinä annat sirppimiesten käydä hiljaisuudessa ja leikata viljaa taivaan aittoihin. Jeesus, Jeesus, seurakunnan pää. Kiitos, että olet tässä päivähetkessä meidän keskellämme. Jeesus, vaikuta henkesi kautta niin, että olisimme aina sillä herkellä mielellä, että Pyhä Henki ja me olemme tulleet tähän määrättyyn päätökseen määrätyssä tilanteessa. Herra, ettei tulisi inhimillisiä valtataisteluja, joilta olet tähän asti kaiken tässä varjellut. Kiitos, ettei ole minkäänlaista tuollaista saanut jalansijaa. Kiitos, että olet sinun varjelluksesi tulos, Jeesus rakas. Että olisimme käyttökelpoiset, niin anna varjelevien käsisi levätä seurakunnan yllä, niin että nuorimmasta vanhimpaan saisimme vaeltaa herkällä mielellä sinun kasvoisi edessä, Jeesus, tietäen, että sinä katsot sen puoleen, joka on arka tunto sanasi ääressä. Anna se armo, että me voisimme säilyttää aran tunnon Jumalan rakas. Ja omistaa öljyn kyllyyden, Jeesus rakas. Ja me olemme viimeinen sukupolvi. Tämän sukupolven keskeltä temmataan seurakunta ylös. Asunnan soiton kuulee tästä seurakunnasta jotkut yksilöt. Oo Jumala rakas, kiitos, että sinä valvot tämän tilanteen. Jeesus, Jeesus, ihmeellinen Jeesus, lunastaja, kunnian kuningas ja herrojen herra. Sinun edessäsi me olemme ja ihmetellen katsellemme Golgatan täytettyä työtä, kaikon täytetty. Tie on auki, kotia kohti, kotia kohti. Tule Herra Jeesus, niin meidän sydämemme huokaa tänäkin päivänä. Aamen.